Servuska Haidis. Tänä päivänä minä virittelen tuohon puron taakse, tuohon kuvamman kamera-ansana tämä 5D Mark 3. Siinä on kiinni tämmönen 24mm Canonin perusobjektiivi, musta oikein hyvä linssi, tekee hyvään kuvaan. Se minä laitan manuaalitarkennukselle tähän rantakiville toiselle puolen. Yritän rajata sen sille, että vesi näkyisi myös siinä. Ja sitten laitan tämän salaman, jota varten minä olen tehnyt sen hirmu hienon kotelon. Niin sen laitan tuohon toiselle puolen, tai kameran kanssa samalle puolelle, pikkusen ylemmäs tuohon koivuun, että se valaassoo tämän rannan. Ja asetuksiksi laitan tähän kameran, niin käsisäädöillä semmoset arvot, että sen pitäisi periaatteessa kuvata samalla keinon tuon salaman kanssa pimmeessä ja nyt päivänvalossa. Periaatteessa pitäisi onnistua niin. Mutta kun tää on taas näitä minun suheruksia, niin kukaan ei tiedä miten sinä lopulta käy. Kuitenkin. Tämä kamera tässä. Laukeaa tällä Camp Traptionsin pirrillä, eli liiketunnistimella, joka komentaa tätä kameraa tämän vastaanottimen kautta kanavalla 1. Ja tämä kamera tämän lähettimen avulla laukassee tämän salaman kanavalla 2. Ja silloin niihin pitäisi olla synkronissa, että se valaassoo sen. Lopputulos on taas ihan herran hallussa, että mehän ei yhtään tiedä, miten tässä tullaan käymään. Minulla on tässä puron varressa, niin on riistakamera tuossa. Se on kuvannut tätä jo 2 viikkoa, tätä kahlaammoa. Ja sinä aikana tässä on kulkenut aina hirvisonni. Sitten tänne on ilmestynyt niin ihmeellinen elukka kuin valkohäntä peura. Se on tuossa kamerassa. Saukosta on tullut monta kuvaa. Ja ilveskolli on kulkenut 2 kertaa nyt viikon sisään. Toissa yönä tätä kivikkoa pitkin tältä puolen. Ja edellisen kerran kahto kameran vierestä tuosta toiselta puolelta. No ilvesminuutti tietenkin eniten kiinnostaa. Sitten tuossa takana solissa on majavan pato, mutta se ei liity tähän asiaan nyt tällä kertaa. Se majava ei mun mielestä ole täällä alapuolella käynyt. Ja se on ankarasti raahotettu tuo majava. Meitä korkeampi taho on asettanut sen majavan tuohon tekemään vesilinnulle kosteko. Tämän kameran minä laitan silent shooterille. Sen ei pitäisi niin pahasti sääkytte elukkoa. Minä olen kuvannut tällä keväällä ahmoa. Se ei välittänä kyllä sulkimien ennestä mittaa, kun 2 metrin päässä raksukamera. Karhu yritin kuvata. Pikkunen karhu pelkästään tätä kameraa hirveästi. Isompi karhu ei juuri välittänyt, mutta sitten siitä ei tullut muuten hyvin. En saanut sitä oikein sen paikkaan. Muutama kuva tuli, jotka näette tässä. Ja hirven kanssa en ole kokkellut, että veikkaan, että hirvi lähtee liperiin, kun se kuuluu tuon raksauksen. Et siinä vaatisi totuttelua jonnekin nuolukivelle. Mie laitan lähiviikkoina tämän kokkeeksi. Mutta pidemmittä puheita, niin ruvetaan kokkelemaan, että mitä tässä tapahtuu. Viritellään tuohon paikalleen tuo kamera ja jäädä oottelemaan.
Noin. Nyt mitä sä tuumailen sitten seuraavaksi, että onko tuo koivu tuossa? Tuo koivu tuossa. Niin onko se liian kaukana valastakseen tuohon? Siinä on välimatko jo, no. Hetkinen. Olisiko siihen 2 metriä? No siihen joku 6 metriä saattaa olla välimatkoa. Olisiko se liian pitkä matka? Pitäisikö minun yrittää turata se kamera tai se salama jollain keinoin saada tuohon kivien kuppeeseen? Saisinko minä joku tolopan lyöttyä siihen ja siihen laitettua sen kahoottan? Mielätä ensin sen liiketunnistimen tuohon, niin tuota, se pitää laittaa offille. Kaikki muihin vehkisiin pitää laittaa jo tuon virran pieleen. Tuo pitää tuo vastaotin tuosta, niin se pitää vaikka Jeesus teipillä teipata tuohon kiinni tuohon tota runko, että se ei joiku tuossa tuon johon varassa noin valtoin mennä. Otetaan testiajo. Kävellään tuon liikettämistimme eteen. Ainakaan tuota ei ainakaan vesiä tuo. Joo, aika. Joo. Kaikki pelaavaa. Vesi ei laavo tuota liiketunnistinta. Eikä tunnu nämä laakovan nämäkään heinät juurikka. Pitää mennä alta pois. Jäähänpäs odottelemaan. No nyt se räpsii kuvia valtoa mennä, mutta kiitoksia taas kaikille, ketkä olette tähän asti jaksanut kahtua tätä videoa. Nämä on taas näitä kylähullun turrauksia, että en tästä tiedä ikinä, että tullaanko tätä kuvaan kuvaa, mutta jäähänpäs oottelemaan. Ja Instagramin story varmaan aina päivittäin, kun tällä kameralla tapahtuu jotakin, niin muistakin kahtoa Insta. Tai tilata minun Instagram-tiliin, ja se on Tuomo Turunen Fotografi. Se tili. Niin sitä tilatkee. Ja tätä kanavaa tilatkee kovasti. Tämä on hyvä kanava. No, terve!